No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille naisvihasta. Ja tämä kirja käsittelee naisvihaa. Mutta tämä kirja käsittelee tosiaan naisvihaa silleen niin kuin siltä kannalta, että jos sä olet nainen, niin miten sut tulisi suhtautua naisia vihaviin miehiin. Ja miksi mä luin sitten tällaisen kirjan, niin se johtui siitä, että koska mä tykkään lukea sellaisia teoksia ja sellaisia juttuja, jotka on niin kuin kohdistettu jollekin ihan muulle kuin mulle. Sen takia, että kun näitä lukee, niin siitä saa erilaisen perspektiivin siihen juttuun, mitä sä yrität niin kuin tajua, verrattu silleen, että jos totus, että sä väisin kirjoittaa sellaisen kirjan, että Top 10 panovinkkiä miehille. Se on just sellainen, että okei, että se on niinku tarkoitettu ensinnäkin miehille, ja sitten loppujen lopuksi se liittyy kuitenkin niinku silleen, että tavallaan, että jos sanotaan silleen, että sä yrität ymmärtää jotain, mutta sitten sä et niinku ota yhtään huomioon sitä, että mitä sä yrität ymmärtää siinä, niin sitten sun luultavasti tulee olemaan vähän semmoinen niinku vaillinen ymmärrys, että mitä tämä itse asiassa on, mitä mä yritän ymmärtää. Tämä on eri asia kuin esimerkiksi kivien kanssa. Kun mä tykkään kivistä sen takia, koska ne on hiljaisia ja sitten koska ne on paikoillaan ja sitten koska ne on niinku tosi niinku, no ne on vittu vanhoja juttuja. Niitä voi heitellä jos haluaa, mutta jos kuka ei ole ketään heittämässä, niin silloin ne pysyy paikoillaan, on hiljaa ja sitten ne on vitun kylmiä. Ja silleen, että jos on esimerkiksi, mä nyt haluan selittää tästä helteestä nyt sen verran, että jos on vitun kuuma, niin kannattaa mennä istua kiven päälle, koska kivet on yleensä aika kylmiä. Mutta en mennä tähän juttuun, mennään tähän kirjaan, niin se juttu, mitä mä halusin tästä selittää, tästä naisvihaamisesta, tästä kirjasta ylipäätänsä, niin on se, että koska tämä on tällainen kirja, että tämä on kohdistettu niin kuin about naisille, niin tämä ei hirveästi käsittele sitä, että jos sulla on tämmöinen ongelma sun elämässä, niin kuin meikäkin vähän on, että sä et oikein niin kuin tajuu näitä naisia, niin mä en nyt tiedä, että johtuuko tämä mun kohdalla pelkästään tämmöisestä naisvihaamisesta vai johtuuko se myös siitä, että mulla on jonkinlaisia tämmöisiä kommunikaatiovaikeuksia, ja sitten kun naisten kommunikaatio on just sellaista, mitä mä en oikein tajua, niin sitten, että johtuuko se enemmän niin kuin siitä tai jotain. Niin mä en osaa oikein sanoa, mutta se on varmaan se seuraus, mitä tästä on niin kuin tavallaan tullut meikään elämässä, niin se on sitten enemmän tällainen vitun rasismi tätä asiaa kohtaan. Mutta joo, ei nyt ihan silleenkään voi sanoa, mutta joka tapauksessa niin koska tämä kirja on kohdistettu lähinnä naisille, niin tämä kirja käsittelee lähinnä sitä, että jos sä oot tämmöisessä tilanteessa, niin miten sun tulisi niinku tavallaan toimia tällaisessa niinku tilanteessa ja tommoisessa ihmissuhteessa, joka on tolleen päin vituillaan. On paljon muitakin erilaisia tapoja, joilla ihmisten ihmissuhteet voi olla päin vituillaan. Mulla näitä asioita, mulla ei silleen ole ihmissuhteet, niin sit voi kyseenalaistaa, että onks mun asiat enemmän vai vähemmän päin vituillaan kuin näitten. No joo, mitähän mä tuossa äsken sanoin, mutta joka tapauksessa niin koska tämä kirja käsittelee tällaisia, niin tästä ei kuitenkaan hirveästi mene siihen, että jos sä oot niin kuin mies, niin miksi sulla on kehittynyt tällainen niin kuin suhtautumistapa niin kuin, periaatteessa koko puolta tätä rotua kohtaan sitten. Mä en tiedä, että tätä voisi laajentaa tätä koko niin kuin tätä keskustelua sille, että miten tämä esimerkiksi liittyy se kans rasismiin ja kans ehkä niinku ylipäätänsä sit niinku tämmöiseen juttuun niinku ihmisvihaan, kun mä oon miettinyt sitä, kun mä oon aika paljon niinku kuunnellut black metallia, ja mä en tiedä, että onko black metallin niinku suhtautumistavat naisiin, no eihän siinä skenessä oikeasti naisia oo, mutta onko sen suhtautumistapa naisiin tavallaan niinku negatiivinen, mutta ylipäätänsä ihmiskuntaan, niin se on vähän semmoinen kyräilevä. Niin
on miettinyt sitä, että mistä tämmöiset suhtautumistavat asioihin edes niin kuin syntyy. Niin tästä en mä hirveästi ymmärtänyt itsestäni mitään paremmin tästä kirjasta. Niin kuin, että tää oli jotenkin hirveän huono sitten kuitenkin siinä mielessä, että mä en oikein tajunnut itsestäni mitään uutta ehkä. Tässä mä selitän myöhemmin tällä videolla, että mitä mä sitten tajusin, mutta nuo asiat oli ainakin sellaisia, mitä mä en oikein niin kuin tajunnut. Mutta sitten se niin kuin semmoinen yhtäläväinen tekijä, minkä pystyisi sanoa tässä vaiheessa näistä kaikista ongelmatapauksista, joista mä oon lukenut paljon näissä kirjoissa, ja näin. Ja sitten kun mä jossain vaiheessa viime vuonna oli sellainen, että mä katsoin myös paljon semmoisia niin kuin ihmisten tekemiä YouTube-videoita niiden kaikista niiden ihmissuhdeongelmista ja kaikista, siis sellaisia. Niin se yhdistävä tekijä, minkä mä pystyn sanoa, niin on se, että musta tuntuu, että tällaisilla ihmisillä on sellainen, niin kuin, sellainen puoliksi jakautunut sellainen periaatteessa minuus. Ja niillä on sellainen valheellinen minuus, jonka tarkoitus on periaatteessa vaan niin kuin saada niille ihmisille ne asiat, mitä ne tarvitsee. Ja sitten niillä on se sitten se, niin kuin se, tai voisi just sanoa, että niillä on se minäkuva, jota ne haluaisi olla. Mä uskon näin, että se ei ole silleen, että se olisi valhetta, vaan ne haluaisi olla sellaisia. Mutta sitten kun ihmisellä on kaska näitä tunteita, ja sitten kun ihmisillä on traumoja, ja sitten kun ihmisillä on menneisyys, ja sitten kun ihmisillä on vaikka vittu mitä, niin sitten siinä tulee se, että kun nämä asiat niinku, vähän niinku sotii toistensa kanssa, niin sit voi niinku käydä silleen, että okei, että mulla on tämmöinen ideaali siitä, että minkälainen mä haluaisin olla, mutta mä en voi oikein olla sellainen, kun sit toisaalta mä oon niinku tällainen raivohullu psykopaatti, niin se niinku te ymmärrätte, että sellainen ei sitten niinku tavallaan toimi niinku pidemmässä juoksussa, koska jos sä joudut niinku, tiedätkö, painaa niinku villasella sitä, että sä oot niinku raivohullu psykopaatti, niin sit jossain vaiheessa ihmiset vaan tajuu, että joo, toi jätkä on kyllä ihan raivohullu psykopaatti, eetosten käytöksestä voi muuta sanoa, kyllä toi on pakko olla ihan raivohullu psykopaatti. Mut just se, että tällaisessa tilanteessa, kun nämä ihmiset sekaantuu toistensa kanssa, niin yleensä sitä raivohullua psykopaattia ei sitten näy ennen kuin on liian myöhäistä. Ja tästä mä syytän ihmisten ihmistuntemusta. Mä pystyn sanoa, että jos sä oot ite vähän tällainen tyyppi, sä kyllä tunnistat nämä tyypit tästä maailmasta. Niin kun sen takia, että tää on just sellainen, että jos sun persoonallisuus on aika silleen, että se ei ole tämmöinen jakautunut niin kuin meikälle esimerkiksi tämmöisillä ongelmatapauksilla, niin sä et näe kuin sen hyvän. Sä et tavallaan näe kuin sen maskin. Sä et pysty niin kuin näkemään sitä toista puolta siitä, mutta sitten jos sulla on itsellä tämmöisiä juttuja, niin sä pystyt näkemään ne toisissa ihmisissä. Pystyt näkemään ne, sä pystyt, koska ihmisellä on kans tämmönen empatia-juttu. Mutta mä sanon, että empatian rajat on just siinä, että mitkä on sun omat kokemukset elämästä. Jos sulla ei ole sellaista niin kuin sisäistä kokemusta elämästä, että sä joudut hallitsemaan jotain raivohullua psykopaattia, joka haluaa tuhota koko maapallon ja ihmiskunnan, niin sit kun sä näet jonkun ihmisen, jolla on tämmönen sisäinen juttu, mut sit se on niin hyvä esitys, että sitä ei pysty näkemään välttämättä, niin sit tämmöset ihmiset menee halpaa. Mä en tiedä, että tääkin voi olla silleen vähän semmoista naisvihaisuutta siinä mielessä, että periaatteessa mitä mä sanon tässä on se, että vitun typerykset, ettekö te vittu tajua, että katsokaa tarkemmin, että kenen kanssa te olette tekemisissä. Mutta mä meinaan sitä, että just tätä, että ihmisillä on näitä fiiliksiä, ja ihmisillä on se ideaali, minkälaisia ne haluaisi olla, ja nämä ei aina kohtaa. Se on just silleen, että niin kun mä nyt menen tästä näihin uskonnollisiin juttuihin, siinä mielessä, että koska uskonnot, joiden kanssa mä oon ollut paljon tekemisissä,
Niin yksi yhdistävä tekijä kaikissa uskonnoissa, minkä kanssa mä oon ollut aika paljon tekemisissä, niin tietynlainen semmoinen suhtautumistapa naisiin, joka on aika negatiivinen. Ja mä en tiedä, että minkä takia niinku, tai siis no, kyllä mä tiedän, minkä takia näin loppujen lopuksi on. Voisi sanoa, että uskonnossa sillä, miten naisiin suhtaututaan, niin sillä on joku tietty päämäärä. Mutta sitten tällaisissa tapauksissa niin se päämäärä on niin erilainen. Ei tällaisten tyyppien, joista esimerkiksi tässä puhutaan ja monissa tämmöisissä jutuissa, niin ei tällaisten tyyppien päämäärä ole välttämättä kuitenkaan päästä taivaaseen. Niin siinä mielessä se on vähän erilaista. Mutta joka tapauksessa tämmöinen niin kuin, kuitenkin tätä niin kuin, mut mä en tiedä, että onko se, musta tuntuu, että siis mun omasta mielestä tää ei ollut mikään kovin sille objektiivinen niin kuin näkökulma tähän asiaan. Mä en tiedä, onko sellaisia edes. Mun mielestä ei, mutta jotenkin musta silti kuitenkin tuntui tässä, että tässä oli hirveästi sellaisia kuitenkin jotain sellaisia blind spotteja sen takia, että koska tämä kirjoittaja olisi nainen, niin ei se voi tajua tällaisia. Ei se vaan voi tajuta sellaista. Mutta tavallaan niinku just esimerkiksi siitä, että jos niinku ihminen käyttäytyy tietyllä tapaa ja sit siitä haittaa jollekin toiselle sille, että se ei niinku tunnu jostain toisesta ihmisestä hyvältä jutulta, niin mistä tämmöinen ihminen sitten niinku jatkaa sitä käytöstä, niin tässä ei hirveästi kuitenkaan menty siihen, että mikä siinä on takana, miksi ihminen käyttäytyy näin. Se asia, mikä näissä jutuissa on se, että mä en niin kuin pysty yhtään samaistumaan niin kuin mihinkään näihin tapauksiin oikein sen takia, koska mun oma tapa niin kuin toimii tässä elämässä on se, että mä lähden niin kuin menee. Mun tapa toimii tässä elämässä on se, että kun mä kohtaan sellaisen tilanteen, jos mä oon silleen, että se on ihan turha tapella, niin kuin silleen, niin sitten mä lähden menee ja sitten mä jatkan sitä tappelua tavallaan itteeni kanssa. Voi olla, että mä vuodenkin päästä tappelemaan vielä itteeni kanssa, koska niin kuin mä sanoin, että jos sä oot elämässä sellainen tyyppi, joka on niin kuin toisaalta raivohullu psykopaatti, joka haluaisi tuhota ihan kaiken, mutta sitten toisaalta sä haluaisit kans niin kuin elää yhteiskunnassa silleen niin kuin ainakin niin kuin silleen semirauhassa, niin sitten niin kuin se voi olla aika vaikea yhtälö. Ja te ymmärrätte, että jos te olette tällaisia, niin siihen menee hirveästi energiaa siihen, että sä niin kuin hallitset niin kuin ylipäätänsä itseäsi. Niin tällaisissa ihmissuhteissa sitten, niin kuin, kun ihmiset on niin kuin, tavallaan niin kuin lähemmäs kontaktissa, niin kuin tämäkin on yksi juttu meikälle, että mitä vanhempi, tai niin kuin silleen, että koko ajan niin kuin tuntuu, että semmoinen, en mä tiedä, että mulla on semmoinen joku niin kuin, en mä tiedä, siis mulla on varmaan joku semmoinen niin kuin halu periaatteessa muuttuu niin kuin niin kuin sellaiseksi, että mua ei olisi niin kuin olemassa tavallaan. Et sit jos joku niin kuin noteraa, että mä oon niin kuin olemassa, niin mä niin kuin jotenkin tai silleen, että se ei ole niin kuin mun ehdoilla tavallaan. Et jos niin kuin joku noteraa, että mä olen olemassa, mutta se ei ole mun ehdoilla,
Että jos mä en ole sanonut silleen, että okei, sä voit noterata, että mä oon mun olemassa, mutta sun pitää tehdä se näin, jotta mä en niinku sit niinku, tiedätkö, sit niinku suutu siitä asiasta, niin sit tavallaan, sit se on niinku ok, mutta sit taas niinku, mä en tiedä, miten tää liittyy mihinkään, mutta mä vaan rupesin puhua tällaista, mutta se mitä mä opin tuosta psykoterapiasta, niin on se, että yleensä se, mitä sä rupeat puhumaan, niin on just se asia, mistä sun pitäisi puhua silleen, että voi olla, että se ei sille ehkä liity siihen, mistä oli kysymys. Mut joka tapauksessa toi, että mä en niinku pysty oikein samaistuu tämmöiseen, että ollaan jossain ihmissuhteessa ja niinku sit niinku niinku käyttäydytään tavallaan tolleen, kun mun oma asenne, mitä mä toimin, niin on se, että mä niinku eristäydyn vaan. Ja tässä puhuttiinkin näistä avioerojutuista silleen, että on tavallista, että tämmöisessä tilanteessa niin tämmöinen niinku niinku isoleittaaminen niin saattaa olla niinku, tai se on aika tavallista sit niinku tollasissa tyypeissä sitten ja näin. Mut niinku jos mun pitää sanoa, että miten tää kirja esimerkiksi vaikutti mun suhtautumiseen niinku ihmissuhteisiin, niin että nyt ainakaan silleen positiivisempaa suuntaa mua silleen vienyt, kun mä oon niinku tajunnut se, että miten niinku vaikeet se niinku on, että kun on ylipäätänsä yksilöit ja näin, että miten vaikeet se on, ja mun henkilökohtaisesta mielestä ihmiset ei ole niin kuin että ihmiset ei niinku käytännössä sovi niinku laumoihin eikä joukkoihin eikä perheisiin eikä mihinkään tällaiseen. Että ihmiset ei sille sovi niihin, mutta niinku semmoisista tietynlaisista selviytymissyistä me ollaan opittu mukautumaan niihin. Mutta se, että ihmisellä on tämmöinen halu niinku, niin kuin tässäkin oli näitä esimerkkejä, että ihmisellä on periaatteessa semmoinen halu niin kuin tuhota toisensa, niin tämä on vaan sellainen juttu, että samaa juttua esiintyy. Mä oon nyt tässä kuunnellut myös semmoista äänikirjaa kuin Our Inner Ape tai joku semmoinen, käsittelee sitä, että minkälaisia meidän apinasukulaiset on. Niin tämmösiä kaikenlaisia valtataistelujuttuja ja muut niin kuin esiintyy niin kuin näiskin ja tommoset sosiaalista hierarkiaa ja muut. Et ylipäätänsä niin kuin musta tuntuu, että tämmönen isoleittaaminen ja muu, niin se on aika silleen tässä niin kuin, miten sit sanois, tässä apina tai tässä apinarodussa, niin se on aika harvinaista kuitenkin sitten siinä mielessä, että kun se ei palvele silleen hirveästi sun niinku selviytymistä tavallaan silleen. Eli tää on just varmaan se ongelma, että okei, että sit jos sä et halua olla niinku tekemisissä kenenkään kanssa, niin mitä sä sit niinku selviydyt? Mut mä aion tehdä tästä kokonaan sellaisen videon, missä mä pohdin tätä, että miksi mä nyt itsekin olen päätynyt tämmöiseen tilanteeseen. Mut totta tosiaan, mä en tiedä onko tää miten yleistä, että miehet ei halua setviä tällaisia asioita niinku itsessään. Et mä en tiedä. En mä osaa sanoa. Musta tuntuu, että tässä on kysymyksessä vähän sellainen niinku sellainen juttu, että joillakin ihmisillä on niinku semmoista kykyä niinku
niin kuin katsoa itse tai niin kuin self-reflektoida ja tälleen, niin on enemmän. Ja mä en tiedä sanoinko mä tässä videolla jo sitä, mutta se, mä haluan vaan painottaa sitä, että luultavasti ne, joilla on ollut sitä niin kuin kykyä niin kuin reflektoida itseään, niin luultavasti ne on ollut jotain taiteilijoita, jotain kirjailijoita, jotain munkkeja tai jotain filosofeja. Ja ne on kaikki kuollut pois, kun ennen hankkinut lapsia, niillä on ollut luultavasti vitun nälkää, ne on ehkä kuollut nälkää. Niin mitä jää jäljelle? Niin sieltä jää se porukka, joka ei just kykene siihen sen takia, koska sitten tavallaan, jos sä niin kun kyseenalaistat itseäsi, niin että sä nyt tollasiin tilanteisiin edes joudu. Että sille, että onko kysymys typeryydestä vai ei, niin sen siitä on silleen turha puhua, mutta joo, eli mikä on ratkaisu tähänkin asiaan, niin mä haluan kysyä just tämmöisen kysymyksen, että onko esimerkiksi minä, jolla ei ole mitään tämmöisiä ihmissuhteita, niin onko esimerkiksi minä, niin onko mun asiat niin kuin huonommin vai paremmin verrattuna siihen, että niin kuin verrattu sellaisiin ihmisiin, joilla on niin tolleen setit ja noin niin dysfunktionaalit setit, et en mä tiedä, en mä osaa sanoa, mutta joka tapauksessa mä haluan nyt sanoa sen, koska tää on kuitenkin totuus, että se vaan kanava ja tää lähinnä käsittelee niin mua ihmisenä, niin mä haluan nyt sanoa sen, että mä oon tässä ollut, niin mulla on koko ajan enemmän ja enemmän semmonen niinku fiilis, että mun peli on aika pelattu niinku näissä asioissa. Tai silleen, että mulla ei niinku mitään toivoa näiden asioiden suhteen. Ja sille, että en mä tiedä, mut joo, niin tää oli mun mielestä niinku sellainen kirja, joka eikö sale on niinku parhaasta päästä tässä hommassa, tää oli jotenkin tosi pinnallinen sit loppujen lopuksi kuitenkin siis siinä mielessä, että niinku siinä mielessä, että ei tästä saa niinku oikein perspektiiviä siihen, että mitä kaikkea tästäkin voisi olla niinku takana tässä asiassa. Mut se voi olla silleen, että sille ei ole niinku silleen väliä, jos miettii, että jos pitää tehdä jotain, joka kaupallisesti menestyy ja muuta, niin voi olla, että sellaiset asiat, jotka on niinku liian hankalia selvittää, niin ne on vaan liian vaikeita sit niinku selvittää, että silleen, mutta näin, yksi asia, mitä tässä käsiteltiin, jos puhutaan nyt noista niinku tunnejutuista, niin oli se, että jos sä oot tekemässä semmoisen ihmisen kanssa, jonka kanssa et voi niinku kommunikoida, niin miten tää on niinku sellainen tilanne, että se niinku, no siis se niinku tuhoaa silleen sua, mutta sit niinku jos mä mietin mun omia vanhempia, niin mä niinku näen just niinku tämän kuvion tässä niinku hyvin vahvasti, että ja sit jos mä mietin mun omia niinku aggressio-ongelmia ja muita, niin mä pystyn niinku sanoa, että siinä on hyvin paljon niinku takan niinku tätä juttua kans niinku, että tai mitä sä sanoisit, että siinä on niinku takan niinku tällaista just kans tällaista niinku
siis just sellaista, että jos sä niinku yrität olla, niinku, et pitäisi haukkua ketä, mutta jos sä yrität olla apinan kanssa tekemisissä ja sä yrität puhua sille niinku ihmistä, niin eihän se taju. Niin se sama juttu on niinku just silleen, että jos sä et kykene kommunikoimaan jonkun ihmisen kanssa, niin mitä kommunikaatiotapoissa niin kuin löydät, niin se tavallaan menee aina vaan niin kuin primitiivisemmäksi. Että loppujen lopuksi se on silleen, niin kuin mä sanoin, että sitten se on silleen, että okei, mä en nyt kykene kommunikoimaan tämän ihmisen kanssa, niin ehkä toi tajuaisi, jos musta tulisi raivohullu psykopaatti. Mä meinaan sitä, että kun te valitsette ihmisiä, joiden kanssa te olette niin kuin tekemisissä teidän elämässänne, niin teidän kannattaa tiedostaa se, että sivistyneet, älykkäät ja niin kuin sellaiset ihmiset, jotka niin kuin kykenee kommunikoimaan, niin tekee teistä sellaisia. Sitten taas sellaiset ihmiset, jotka ei kykene kommunikoimaan, on lähes barbaareja ja sitten niin kuin tälleen, niin tekee teistä sellaisia. Sen takia, koska ainoa tapa, jolla sä voit kommunikoida ihmiselle, joka ei sun kanssa halua tai pysty kommunikoimaan, niin on muuttua raivohulluksi psykopaatti niin kuin murhaajaksi tai jotain. Se on se ainoa tapa, jonka kanssa jolla sä pystyt kommunikoimaan sellaisen ihmisen kanssa, jota sä muutut sellaiseksi. Ja se on just se, että koska ihmisen kommunikaatio on tämmöinen, niin siinä on se samalla tapaa kuin ihmisen tietoisuudessa on erilaisia tasoja, niin samalla tapaa kommunikaatiossa on erilaisia tasoja. Ja se, kuin tietoinen joku ihminen on, niin se määrittelee kanssa aika paljon sitä, että millä levelillä sä pystyt kommunikoimaan sen kanssa. Että jos on esimerkiksi ihminen, joka ei kykene ollenkaan vaikka analysoimaan itseään, tai on sellainen ihminen, joka ei kykene ollenkaan vaikka tarkkailemaan itseään, tai on sellainen ihminen, tällaisia tapauksia löytyy, niin jos sä käytännössä yrität keskustella tällaisen ihmisen kanssa mitään, niin ei se onnistu. Se on tässä mahdottomuus. Sehän tässä mahdottomuus, niin siitä sitten johtuu se, että näissä ihmissuhteissa, mitä näitä tyypeillä tässä oli, niin on niin kuin paljon semmoista niin kuin turhautumista sit siihen just silleen. Ja yleensä se on silleen, että niin, siis tämä just mitä meinaan tässä, että kommunikaatio, sitä on ihan hirveästi monenlaista eri tasoista sitten, niin se, että jos kaksi ihmistä ei pysty kommunikoimaan samalla tasolla silleen, että ne tajuaisi, mitä se toinen meinaa, niin eihän siitä vittu mitään hyvää seuraa. Ja sitten jos miettii, että kuinka todennäköistä on, että näin sattuu, niin se on aika harvinaista. Se on aika harvinaista. Hyvin todennäköistä on, en mä tiedä, onko tämä näin, mutta näin ainakin minä olen kokenut, että ei ne vaan vittu tajuu. Ei ne vaan vittu tajuu. Joo. Eli tää oli niinku tällainen kirja. Mutta just se että tällaiset näin laajat asiat vedetään tämmösen yhden labelin alle, että onko ihmiset nyt niinku, että onko miehet nyt sit niinku naisvihaajia vai ei, niin se on vähän yksinkertaista siinä mielessä, koska jos miettii näitä kaikkia asioita, mistä tämmöinen esimerkiksi johtuisi, niin tämä on just silleen, että kaikki nämä asiat periaatteessa on myös niinku tämmöisiä prosesseja, jotka toimii myös naisissa, että ei näissä ole silleen mitään eroa. Silleen. Mutta joo, niin kuin mä sanoin, mä en tiedä, että onko miehet miten niin kuin valmiit silleen niin kuin ylipäätänsä niin kuin tutkii
niin kuin asia itseään niin kuin siltä tasolta, et mut joka tapauksessa, jos mun pitää vetää semmonen niinku, mikä yhdistää näitä kaikkia, mikä on se juttu, niin on varmaan semmonen elämäasenne, joka on just se loukku, joka mun mielestä on se ihmissuhteellis pahin loukku. Ja on se, että ihmiset joutuu sellaiseen tilanteeseen, jossa ne on silleen, että toi ihminen aiheuttaa ihan kaikki mun ongelmat. Niin se on just semmoinen, se on semmoinen vittu paha loukku sen takia, koska se luultavasti on niinku puoliksi totta silleen. Että sit se tavallaan niinku luo sulle semmoisen niinku tekosyyn, niinku miten sanois. Niinku samalla tapaa kuin esimerkiksi niinku joku vitu liikalihava ihminen, jonka salee vitu psyykkisiä ongelmia, niin voihan se väittää, että tää saatana syöminen luo mun kaikki ongelmat. Tajuutsä? Mut sitten se on just semmoinen juttu, että no katos vaan, että nytkö sä tajusit, niin se tavallaan just silleen, että okei, sulla on se juttu, joka luo sun kaikki ongelmat, ja sit oot sinä. Niin tää on vähän semmoinen kuvia, että okei, miten sä ratkaiset sen? Mitä sun ongelmille sit kävis, jos sitä ei olisi sitä niinku juttua, joka luo ne kaikki ongelmat? Tää on sit taas se erilainen juttu, mutta mä en tiedä sitä, että miten on mahdollista, että on ihmisiä, jotka on niin niinku, no, miten sitten sanois, niin niinku vitun silleen, että ne ei osaa niinku ilmaista itseään silleen niinku sivistyneesti tai silleen, mä en tiedä mistä tämmönen johtuu. Mä en tiedä mistä tämmönen johtuu, luultavasti siitä niinku mä sanoin just, että evoluutio on palkinnut tällaista käytöstä, koska kaikki munkit, taiteilijat, kirjailijat ja filosofit on joko kuollut nälkään tai sit ne on ollut niin valaistuneita, että ne on tajunnut, että ne ei tarvii tällaisia asioita. Et päättäkää itse, mutta tää oli vähän tämmöstä ramblingia nyt loppua kohta tästä asiasta, niin kuin mä sanoin, tää nyt oli ihan tämmönen hyvä kirja periaatteessa lukea, mut aika sellainen, joka ei kyllä sale ihan hirveästi niin kuin anna ymmärrystä, että meditoikaa vuosi, niin te ymmärrätte näitä kaikkia asioita niin paljon laajemmin, syvemmin, että näiden tämmöisten kirjojen viesti on siinä vaiheessa semmoista, niin kuin mä sanoin, se on hyvin pinnallista siinä. Pinnallista ja ylipäätänsä paljon tommosesta pop-psykologiatekstit on aika pinnallista sitten. Mutta se mitä mä halusin sanoa vielä tästä asiasta tai tästä kirjasta, niin oli se, että kun tää puhui just siitä, tää oli varmaan se yksi insightti, jonka mä sain tosta ihan lopussa, niin oli se, joka oli silleen se, varmaan sen arvoinen, että okei, tää kirja kannatti niinku hommaa, mutta se, että
se insight, minkä mä sain, niin oli se, että et jos miettii jotain niinku tavallaan jotain fiiliksiä, niin ne on itse asiassa kohdistuu johonkin tiettyyn kuviin niinku meikän psyykkees tavallaan. Ja mä rupesin sitten miettimään tätä, että okei, että miksi mä ylipäätänsä näen ihmisiä, jotka ei ole niinku läsnä. Niinku tälleen. Että miksi mä näen ihmisiä, jotka ei ole läsnä. Niinku, että miksi ne ei jätä mua niinku rauhaa edes silloin. Tai siis mä meinaan just tätä, että miksi ihmiset ei jätä mua ikin rauhaan. Saatana. Et mä tuun tänne, mä laitan kaikki saatana ovet ja ikkunat kiinni ja ne ei katoa vittu mihinkään. Mitä mun pitää tehdä? Et pitääkö mun saatana... Et mitä mun pitää tehdä, että mä pääsen niistä vitun kuusipäistä eroon? Tätä mä just meinaan. Niin... Se, mistä mä haluan päästä eroon, niin on niin kuin ne mielikuvat niin kuin ihmisistä. En mä tiedä, miten mä oon päätynyt tällaiseen tilanteeseen, mutta niin kuin sillä. Että just se, minkä mä tajusin, niin on se, että mä en niin kuin... Mä en niinku vihaa ihmisiä, tai mä en vihaa ketä tiettyä ihmistä, vaan vihaan niitä mielikuvia. Mä vihaan niitä, mitä mun mielessä on. Silleen. Niinku. Ja jos miettii, niin ne ei ole silleen niinku just sitä juttua, mitä siellä ulkopuolella on. Niin mulla on joku tämmönen juttu, että niinku, et sisäinen ja ulkoinen maailma... Mä luin joskus jostain kirjasta, joka käsitteli myös psykologiaa siitä, että jotkut, niinku, mä en muista mitä se selitettiin, mutta että jotkut niinku, jutut saattaa luoda tämmösen, että sä niinku oikein niin silleen. Että tavallaan, että jos sä niinku tajuat sen, että okei, että nämä ihmiset on mun niinku ulkopuolella, niin sit se on just silleen, että no okei, sit kun ne on sun ulkopuolella, niin sit ne hävii, Mut sit taas jos menee niinku meikään, niin sit ne ei ikin katoa, että vaikka sä laittisit kaikki satana ovet ja ikkunat vittu kiinni ja olisit täällä ja hokisit itsellesi päälle, että vittu, kun noin ihmiset vaan niinku tuhoutuisi, ei vittu. Mut niin, jos, vaikka sä tekisit näin, niin sit silti ne ei vaan niinku ikin katoa. Niin. Niin tavallaan siinä kyse jostain niinku sellaisesta... Mä en tiedä mistä siinä on kysymys, mutta mä uskon, että tää liittyy tähän jotenkin, tää on joku semmonen juttu, joka pitäisi kräkätä just siitä, että okei, että ihminen luo mielessään tietynlaisia mielikuvia niin kuin ihmisistä, niin kuin mä selitin just, että joku ihminen vaikuttaa silleen hyvin niin kuin, no se kaikenlaisia positiivisia ominaisuuksia, mutta sit niinku... Sitten niinku se on vaan semmoinen tietynlainen semmoinen valhe. Ja sitten on se, niinku se kun se tyyppi niinku on silleen tunnelevelit, mutta sitten voiko sanoa, että tämäkään on totta. Niin tästä tulee just sitten se, että sit jos on silleen, että okei, toi ihminen on absoluuttisesti tollainen. Että just niinku näissä tilanteissa, kun on näitä tyyppejä, niin on niinku just semmoisia tosi negatiivisia ominaisuuksia. Niin sit okei, että voiko sanoa, että toi ihminen on oikeesti tollanen.
niin sekin on eräänlainen aika pinnallinen silleen, niin kuin toteamus. Ei se niin kuin oikeasti ole sellainen. Mutta ei se oikeasti myöskään sellainen miltä se niin kuin näyttää. Tämä on just se juttu. Ne kummatkin on sellaisia eräänlaisia... Sellaisia, että et samalla tapaa mä oon tässä kuunnellut sellaista kirjaa, joka on käsitellyt myymistä. Tein sitten kokonaisen videon. Mutta siinä puhutaan siitä, että miten se tavallaan, no se koko kirja käsittelee sitä, että miten sä teet itsestä sellaisen, että saat asioita kaupaksi. Mut tulee just semmonen fiilis, että tää on just sitä niinku, että sä luot itsellesi jonkun niinku false selfin, joka palvelee tiettyä tarkoitusta, että vähän niinku kalastamisesta olisi kysymys, että okei, että mä teen itsestäni tietynlaisia, jotta mä saan mahdollisimman paljon kalaa. Mut sit, että unohat sä samalla sen, että kuka sä niinku silleen, tiedät, fiilisten kannalta niinku oot, että voit sä peittää sitä. En mä tiedä. Mulla ainakin henkilökohtaisesti tuli tosta kaverista just mieleen silleen, että okei, tyypissä on sale joku puoli, mitä se ei, niinku, mistä se ei kerro meille. Että silleen, siitä kirjasta, mistä mä puhuin. Mutta se on yleensä silleen, että jos ihmisessä on joku semmoinen puoli, niin siitä, koko siitä jotenkin siitä jutusta tulee semmoinen, että tämä tyyppi jotenkin puolustelee jotain. Tämä puolustelee just silleen, että okei, selittäisi, että jos haluatte elämässä vähän kehittyä paremmaksi tämmöisiä ihmistuntijaksi, mä oon just monta kertaa sanonut sen, että mulla on että mä oon huono kommunikoimaan. Mutta se, että onko mä huono kommunikoimaan, niin musta tuntuu, että mä en tiedä, että mä oon luultavasti huono kommunikoimaan, mutta musta tuntuu se, että mulla on kuitenkin semihyvä ihmistuntemus sellaiselta tasolta, että mä pystyn kuitenkin erottamaan jotain, että okei, että mä pystyn niinku kuitenkin erottamaan jonkun semmoisen tietynlaisen, että jos joku puolustelee jotain, niin sitten mä kuitenkin aistin sen, että tässä nyt ei ole kaikki. Tässä ei ole koko ihminen. Tätä mä meinaan. Et mä en ole tekemisissä tässä koko ihmisen kanssa, kun mä olen tämän ihmisen kanssa tekemisissä. Mä olen tekemisissä jonkun osuuden kanssa, jota se mulle esittää. Tavallaan. Niin kuin tajuutte, niin että jos sä niin kuin elämässä olet sit nainen tai mies, niin jos sä niin kuin epäonnistut siinä mielessä, että sä rakastut jonkun ihmisen tiettyyn osaan, silleen, niin mä puhun nyt mistä ruumiin osista, vaikka niinkin voi olla, niin sä rakastut jonkun tiettyyn osaan, sit sä et näe sitä kokonaisuutta. Niin sit siinä voi käydä huonosti sen takia, koska me ihmiset ei olla mitään niin kuin osia. Eikä me olla mitään rattaita missään koneistossa. Me ei olla mitään sellaisia. Siis me niin kuin... Joo, se toimii, se toimii, se toimii niin kuin tietyissä ympäristöissä. Jos sä oot vaikka näyttelijä, sä voit jakaa itsesi kahtia ja sä voit näytellä niille, että okei, mä oon tällainen tyyppi, mulla on vitu hauskaa, ja jos te olette mun kanssa, niin teilläkin tulee olla ihan vitu hauskaa, teistä tulee vitun rikkaat, vitu kuuluisia ja vitu kovin pane. Mut siinä on se, että semmoisen esiintymisen niin kuin ylläpitäminen, se vaatii jonkun verran energiaa sit. Ja näin, että sit tavallaan nämä kaikki fiilikset, jotka siinä on takana, niin tämä on varmaan sit se skene, joiden kanssa
joiden kanssa nämä psykologit sitten diilaa, niin kuin nyt tämäkin tyyppi on ollut, niin noin on varmaan ne jutut, minkä kanssa ihmiset diilaa, ja mä just pystyn sanoa sen, että jos mä mietin, että minkälainen tyyppi mä esimerkiksi ennen olin, niin mä pystyn huomaamaan just sen, että mä oon joutunut halkaseen itteeni sen takia, että mä en edes tajunnut, miten tavallaan huonosti mä silleen voin. Että se on just se tavallaan ultimate juttu, kun sä et enää pysty näkemään sitä, miten huonosti sä voit. Silleen. Nykyään mä oon hyvin tietoinen siitä, että mä voin aika huonosti tietyissä mielessä. Silleen. Mä oon tosi tietoinen siitä. Mut jos mä mietin sitä menneisyyttä, niin en mä ollut edes tietoinen siitä. Siis silleen mä tajusin, että mut se, että miten se manifestoituu, niin sit se on erilaista. Tai se on manifestoitu eri tavalla just menneisyydessä, just kaiken semmosen vitun väsymyksen ja muun, mut sit nykyään se on enemmän silleen, että se nyt vaan on sitä, mitä se on silleen. Tai no en tai se on lähempää sitä totuutta, mut joo. Mä en henkilökohtaisesti itse näin pysty tekemään, ja silleen, ja tää on yksi syy, miksi mä en pysty oikein yhteiskunnassa silleen toimii. Et mä en tiedä, se on just se, että niinku... Niin kuin mä sanoin, ihmisillä on ideaali, minkälaisia ne haluaisi olla. Ja sitten tämmöisiä ideaaleja kannustetaan ja silleen koulussa annetaan palkintoa sille tyypille, joka hymyilee eniten. Silleen. Just silleen, että tää on palkittavaa käytöstä, kun sä vaan hymyilet ihan vitusti. Niinku... Näin. Ja... Se on niinku paha tie kävellä. Mä sanon sen. Se on paha tie kävellä sen takia, koska... Kyllähän sä voit saada sun elämässä sen, mitä sä haluut. Et nää ihmiset esimerkiksi, niin on varmaan ollut aika hyviä siinä, että saa sen, mitä haluut. Mut sit jos sun koko minuus perustuu siihen, että sä saat sen, mitä sä haluut, niin kuka sä sit oot? Niin sit siinä on käynyt just tää juttu, että sä oot joutunut halkaseen itses kahtia sit siinä vaiheessa. Ja niin kuin mä sanoin, mä en itse pysty näin tekemään. Meikälle ei ole tarpeeksi kykyä kusettaa itseäni, että mä pystyn sen tekemään silleen, mutta... Mut joillakin on, ja sit se näkyy tällaisessa manifestoitumissa, mutta eihän tätä tälleen tässä selittänyt. Se menisi aivan liian diipiksi niille tavallisille lukijoille, jotka haluaa vaan etsiä jonkun vitun syntipukin jostain.
syntipukki jostain, mutta mä väitän että se syntipukki loppujen lopuksi kaikissa näissä meidän ihmissuhdeongelmissa ja tämmöisissä psykologisissa jutuissa on se, että me ollaan kuitenkin elukoita ja me halutaan tuhota toisemme ja näin. Ja sitten me joudutaan esittämään sivistyneitä kansalaisia, jotka ei halua tuhota toisiaan. Niin kyllähän siinä sitten saatana tulee sellainen fiilis, että vähän kravaattia puristaa ja muuta, kun joutuu esittämään silleen tervettä ja sivistynyttä. Mutta sitten oikeasti on samalla niin kuin saanatan, että haluaisi vaan haistattaa kaikille vaan vitut ja hypätä parvekkeelta ja viilellä ranteet auki ja huutaa ja kiljua ja sitten niinku ja rikkoa autoja, hajottaa autojen peilejä ja tuulilaseja ja puhkoa kaikista autoista renkaat ja sitten se no ihan vittu sama, että kyllä te tajutte sen, että jos me ollaan oikeasti tällaisia, niin sit se on just sillä, että okei, se, jos sä joudut pitämään itsesi coolina, niin kyllä se syö miestä. Että tämä ei ole niin yksinkertaista kuin voisi se odottaa tai voisi olettaa. Mutta kiitos, että katsoitte tämän videon. Mä en suosittele tätä kirjaa kyllä lukemaan, mutta jos olette naisia, jos te olette semmoisessa tilanteessa, jos teitä vituttaa teidän niin kuin tämä ihmissuhde, missä te ehkä olette, niin sitten kannattaa lukea, mutta mä en usko, että tällaisia katsoja mulla edes on, joten ihan vitu sama. Joo, kiitos, että katsoitte.